Jokainen päivä, kaunis päivän. Näin minä sen ajattelen pian 80 vuoden elämän kokemuksella. Suomalaisuus asuu suomalaisen sydämessä. Ja tämä luonto tässä ympärillä, se on korvaamaton. Ei ole sellaista huhtikuuta, ettenkö keräisi koivun mahlaa tai valmistaisi havupuun nilasta juomaa. Mahlaa voi pakastaa vaikka jääpalapusseissa, juoda ja käyttää vaikkapa kasvovetenä. 50 vuotta on kulunut ja politiikka on tuonut sisältöä minun elämään. Haasteita ja sivistystä. Se on rikastuttanut elämääni, ei rahalla, vaan henkisesti. Minä en näytä kylläiseksi tulevankaan, kun olen näiden kuluneiden noin 50 vuoden aikana ollut 0 kertaa poissa kunnanvaltuuston kokouksista. Olen ollut puheenjohtajana niin kunnanvaltuustossa kuin hallituksessa yhteensä 8 vuoden ajan. Ennen miehet olivat komeina puvuissa ja naiset tyylikkäinä mekoissa. Nyt käy tyyli mikä tahansa. Viranhaltijoiden valta tuntuu kasvaneen ja valtuutetun mielipidettä voidaan väheksyä. Jos esität kritiikkiä, olet huonosti käyttäytyvä. Se on aika erikoista se. Ennen muinoin ryhmäkurista ei juurikaan saanut poiketa, mutta minäpä poikkesin. Se tapahtui 1990-luvulla. Olin silloin kokoomuslaisena. Sain potkut puolueesta, koska en voinut hyväksyä uuden kunnantalon rakennussuunnitelmia. Mutta sain toisaalta myös kiitosta siksi, että pelastin Mouhijärven kunnan konkurssilta. Niin se minulle vaan kerrottiin. Kun tuosta kansallisesta kokoomuksesta tulin pois potkituksi silloin 1990-luvun alussa, perustin kuntalaisten kehotuksesta Mouhijärven sitoutumattomat ryhmän. Meillä meni tosi hyvin ja meillä oli monta valtuutettua. Kun perustettiin uusi Sastamalan kaupunki, johon Mouhijärvikin liitettiin, huomasin heti, ettei sitoutumattomuus tule uudessa kaupungissa onnistumaan. Mietin uutta poliittista kotia. Ja siksi osoittautui perussuomalainen puolue. Olen nyt ollut puolueessa 2 kautta. Olen Sastamalan perussuomalaiset ry:n puheenjohtaja ja vaalivastaava. Perussuomalaiset haluaa puolustaa suomalaisten omaa itsemääräämisoikeutta. Perussuomalaiset haluaa rakentaa oikeudenmukaista yhteiskuntaa, inhimillisyyttä, tasa-arvoa ja ennen kaikkea työntekoa. Yrittäminen on meille tosi tärkeää. Verotus ei saa olla liian kireää, vaan työnteon on oltava kannattavaa. Näin voimme paremmin huolehtia apua tarvitsevista. Suomalaisten ei tule määräillä muita, eikä muiden meitä. Turhalle byrokratialle ja sääntelylle me sanomme, kiitos ei. Perussuomalaiset arvostavat sananvapautta. Olemme rohkeita ja suorapuheisia. Totuutta pitää katsoa vääristelemättä, ei vaikenemalla. Ihmisellä pitää olla oikeus vaikuttaa häntä itseään koskeviin asioihin. Tulevaisuuden ei pidä ahdistaa, vaan tulevaisuus olkoon toivoa täynnä. Suomalaisuus on sydämen asia. Suomalaisuus asuu meillä syvällä sydämessä.